Varmista ennen lämpötilanturin vaihtamista, että vian syyt ymmärretään selvästi, jotta vika ei toistu. On suositeltavaa suorittaa sisäinen diagnostiikkatesti mahdollisten ongelmien, kuten viallisten johdotusten, korostamiseksi. Irrota anturin liitin varovasti, löysää päämutteria ja poista sitten vanha anturi. Avaa Dynex-lämpötilanturi pakkauksesta, voitele kierre ja asenna se. Älä kiristä mutteria liikaa. Kiinnitä liitinpistoke takaisin, kytke virtaavain päälle ja katso, ettei OBD-virheitä näy. Käynnistä kuorma-auto ja anna sen käydä joutokäynnillä muutaman minuutin ajan varmistaaksesi, ettei OBD-virheitä esiinny käytön aikana.